Terve. Mä lähdin semmoisella asialla liikkeelle, että mitäs mieltä ootte, että kun mullakin on ollut koko elämän kissoja ja on edelleen yksi kissa, joka asuu vanhempien luona. Mä asun kato yksiössä. Mä semmoisella asialla liikkeelle kanssa tässä näin, että miettikääpä semmoista asiaa, että Suomessa on yli 20 000 koditonta ja hylättyä kissaa. Ja siitä on nyt mennyt eduskuntaan mikä aloite, että se kissojen se jotenkin luvanvaraiseksi. Mä en nyt tiedä, mä luin vaan otsikon jostain, mutta, tai niin kuin saan kuulin kaverilta sen ystävältä sen. Puhutaan semmoista asiasta, että eläimistä välittäminen ja tiedätkö, niin omasta perheenjäsenistä välittäminen ja mun mielipide on siihen, että kissalle tai koiralle tai mikä eläin se onkin, siitä pitäisi pitää niin ihan siitä asti, kun se on syntynyt tai saatu luovutusiänsä, niin siitä asti ihan tiedätkö huolta ja rakastaa sitä omana perheenjäsenenä. Ja kun valitettavasti tässä Suomessa on näitä, että otetaan niin sanottu kesäkissa, että otetaan kesäksi kissa ja sitten jostain selittämättömästä syystä tai jostain typerästä syystä hylätään se sitten oma onnensa nojaan. Ja mun yksi hyvä ystävä on ollut tänä kesänä ollut kiinnottamansa hylättyjä ja heittelehtyjä pentuja ja omannut yhdistysten ja vapaaehtoistoiminnan kautta niille apua ja saanut niille paremman kodin. Ja mä semmoisella asialla kans sitä, niin kun tätä lähden liikkeelle siinä asiassa, että mitä mieltä sä oot, hyvä katsoja, että eikö se ookin niin, tai mikä on sun mielipide, kuka nyt katsoo tätä näin, että jokaisen kotieläimen, oli se lammas tai ihan mikä vaan, niin pitää rakastaa niin kuin omana perheenjäsenä ja välittää siitä ja hoitaa sitä ja hoitaa sitä niin, että jos se on sairas, niin käy eläinlääkärissä tai sitten antaa jotain lääkettä tai tämmöisiä, mutta kaikki ei tajua sitä, että se on vain kissa. Esimerkiksi, että se on vain kissa. Kyllä niitä saa uusia, niin ei muuta kuin heitteillä vaan ja uusi kissa. Ei se mene niin. Jokaisella kissalla on oikeus saada rakastava ja välittävä koti, missä sitä oikeasti rakastetaan ja oikeasti välitetään. Että missä sitä huolehditaan ja tuntee niin kuin itsensä rakastetuksi siinä perheensä. Ja mä oon ainakin aina ollut koko ikää kissoja, mä oon tehnyt omia virheitä, mutta nyt vanhemmat aikuisiellä mä oon sen, että eläimet on niin kuin viattomia luontokappaleita. Jos itsellä on elämänsä niin kuin ongelmia, niin se on todellakin väärä syy niin kuin purkaa niitä omia henkilökohtaisia elämän ongelmia eläimen jättämällä ne heitteille tai hylätään vaan johonkin katua. Ja niin kuin tämä kaveri ystävä oli löytänyt niillä kovilla helteillä laatikolliseen tai niin kuin laatikosta, kuivassa ojassa laatikosta kissan pentuja. Ne paino, oliko ne jotain 100 vai 200, eikö 125 grammaa, kun se oli. Niin tämmöisiä tapauksia justiin pitää kitkeä, tiedätkö? Näinkö? Miettikää oikeasti, Suomessa on yli 20 000
koditonta kissaa, jotka haluaisi tulla rakastetuksi ja haluaisi tulla kuulumaan jonkun tai omaan perheeseen ja saada hoitoa, saada välittämistä ja saada sitä aitoa rakkautta, eikä niinku, että ne jätetään oma onnensa nojaan katuun ja talvi ja kaikki tulossa, niin ei kyllä mulla niinku oikeasti sydän niinku itkee, kun pian miettii, että 20 000 kissaa on kodittomana tälläkin hetkellä, yli 20 000. Ja kova talvi on tulossa, niin ei kyllä mulla aikoo niinku sydän niinku oikeasti pakahtua, että miten joku ihminen voi jättää heitteelle niinku viatonta kissaa tai kissan poikia tai niinku emäkissaa, ja eihän se pärjää luonnossa, kun se ei ole kotikissa ja maatieskissa ja mikään vaan kissa, niin se on niinku Suomessa se on riippuvainen ihmisestä, ei ne pärjää niinku luonnossa yksi, että niin, mutta kovasti tehdään rekisteröityneet yhdistykset ja sun muut tekee töitä tämän eteen. Ja haluaisitko sinä, jos sinulla on jo kissaa, tullut hankinnalla kissa, haluaisitko sinä antaa kissalle paremman kodin, jossa sitä oikeasti rakastetaan, välitetään ja annetaan semmoinen turvallinen koti, että semmoinen, että ei niinku oteta vaan kissaa niinku hetken mielestä, hei, mä otan kissa. Sitten syksyllä, että ei tuosta kissasta ole mitään apua, eikä siinä ole mitään. Heittää menee, että kyllä se löytää puhuvaikon. Ei se vaan mene tällä lailla, että sitä vaan voidaan heittää. Se on sama kuin koirakin, että vaikka koira kissaa puhutaan, että koira on viisaampi, mutta kyllä kissakin osaa olla viisas, ja mulla on todisteitakin siitä. Että oli se kissa tai koira, niin ikään ei saa jättää heitteelle, eikä hylätä pentuna, ei ollenkaan. Että jos haluaa eroa, niin viereen kuin löytökotiin tai tämmöiseen kotiin, missä näitä eläimiä pidetään, jotka yhdistykset ja sun muut etsisi niille paremman kodin. Ja että ne saa rakastavan kodin ja uuden elämän. Sä viet vaikka löytöillään kotiin tämmöisiä viattomia luontokoppeita, hylättyjä kissoja, niin sanat kissoille se, jonka sä viet löytökotiin, sanat toivoa sille kissalle, paremman elämän toivossa. Tulisi ainakin itselle ainakin parempi mieli ja hyvä olo sydämeen, kun tietäisi, että nyt mä oon tämän kissan tai kissan pennut tai emokissa ja pennut tai hylätyn kissan tai hylätyn eläimen vienyt löytöeläin kotiin. Mä oon antanut sille kissalle yksi toivoa tai eläimelle toivoa, että ne löytää sen paremman kodin. Ja nyt mä ajattelin, että saako, mä puhuttiin just tämän ystävän kanssa, kun on tehnyt eteen yhdistysten kanssa yhteistyötä, niin mä oikeasti rupian kyllä tekemään videota siitä kissoista ja siitä, että kuinka tärkeää se on meillä ihmisillä, joka oikeasti välittää kissoista, eläimistä, eläimen hyvinvoinnista, niin taistella sen asian puolesta, että me annettaisiin kisso hylätyille kissoille ja heittäjätöille kissoille paremman elämän ja toivoa, että löytää se oikean perheen ja rakastavan perheen, missä sitä oikeasti rakastetaan sen kissan ja eläimen vanhoille päiville asti. Niin mä ajattelin tämmöisellä videolla lähteä liikkeelle. Tämä on nyt vähän kokeilua, kepillä kokeilua jäätä, että miten tämä, mutta mä ainakin näen tosi tärkeänä henkilökohtaisesti, että kissalla, kotikissalla, eli maatiaskissalla tai millä tahansa rotuisella kissalla, niin olisi rakastava ja välittävä koti ja semmoinen, missä sitä huolehdittaa ihan tämän kissojen vanhoille päiville asti. Ja, niin, se olisi
niin mulla ainakin niin lähellä sydäntä, niin mä toivon, että tämä video koskettaa niin semmosia, joilla on kissa, ja semmosia kanssa, joilla ei ole kissaa, mutta haluaisi ottaa kissan, niin nyt sitä seuraava video voi olla kissoista, kun mulla oli, niin kuin itse asiassa mulla oli haaveen, että mä menen huomenna käymään vanhemmilla, ja mä teen videon tänne YouTubeen ja laitan Facebookiin sen, kun mä otan videon omasta kissasta ja näytän oikeasti teille katsojat ja seuraajat, että tämmöisen kodin pitäisi jokainen kissa saada, mitä minun kissa ja mun vanhempien kissa on saanut. Että olkaa huomenna kuulolla ja kiitos kun katsoit tämän videon.